Aloitetaan lehdistötilaisuus. Otetaan pelaajat tuossa testiksessä pelinjohtajat ja sitten tuo kysymykset saadaan sitä sen jälkeen ja huomari, jos jotain on. Lähdetään tuosta, otetaan vierasjoukkojen Sarita Heikkinen, palkittiin ykköspalkinnolla. Mitä mieltä pelistä? Joo, no aika vaiherikas on tuo, että kyllä tosi koko ajan saa jännitystä vähän pitää, varmaan puoli toisinkin, että semmoinen hieno nousu kyllä tuossa toisella jaksolla pikkuhiljaa ja sieltä päästiin siihen rinnalle ja sitten tänne kotareihin asti, että semmoinen parempaa taas, mitä esimerkiksi Seinäjoki vasta, että kyllä semmoista niinku yritystä oli paljon enemmän ja sellaista oli niinku henki kohdillaan kyllä, että saatiin nuo tiukatkin paikat käännettyä ja ulkopelissä oli paljon hyviä suorituksia kanssa. Kaveri toki löi välillä kyllä melko kovia lyöntejäkin, että niillähän ei voinut mitään, että hieman välilyöntejä tuli kanssa. Se varmaan ihan viihdyttävä peli. Yleisöön menevä peli. Niin, varmasti. Heitä oma peli tuli ykköspalkinto, tyytyväinen varmaan. No, aina sitä parannettavaa. Tulee näitä laittomia juttuja vieläkin, kun se on vaihtunut, että se on vähän liikaa. Mutta, niin, no joo. Ok, peli. Selvä, otetaan tuo Karita Toiviainen, palkitti ykköspalkinnolla ja 100% teholla on toiminut tänään, mutta ei riittänyt. Mikä oli, ettei riittänyt voittoon? No sen kun keksi sitä sä yhtäkkiä, niin olisin varmaan media, mutta koko tämä meidän viikko on ollut vähän tämmöinen, että ollaan kyllä oltu pahasti perässä siitä, mitä varmaan niin kuin parhaimmillaan osataan, mutta Kempälä täytyy kyllä antaa tänään krediittiä, että löivät tosi hyvin palloa väliin tiukoissa paikoissa ja muutenkin siis todella hienosti, että selkeästi parempi tänään voitti, mutta harmittaa tietysti, mutta ei voi mitään, että ei oltu riittävän tarkkoja, ei sisällä eikä ulkona, että ja laittomia tuossa alkupelissä tykittiin vähän liikaa, että ei sillä etene ja saa millään eteenpäin. No entäs tämä peli, kun se on ollut vähän semmoista puurtaamista nämä kolme viimeistä peliä, mitä sä ajattelet, minkä takia se on ollut väkisin tekemistä puurtaamista? No en osaa kyllä yhtään sanoa, että kai se sitten on, että pelit vähenee, niin joku jännitys ja joku odotus varmaan jostakin sit on, mutta en tiedä kyllä. Sitä en tetsä nyt osassa. Joo. Okei, onko lehdistön kysymyksiä jotain kysymyksiä Karjalaa tai? No ei oikeastaan. Ei oikeastaan. Ei tuu mieleen. Ei. Selvä. Selvä, ei tuo, jos nyt haluaa, niin voi lähteä suihkuun. Sitten otetaan tuosta vierasjoukkoon Jarkko Kokon kommentti tähän peliin. Teillä oli hyvä tatsi päällä koko aika ja niin kuin tuossa todettiin jo, niin oli hyvin lyöntejä. Täytyy sanoa, että pelasti ihan hyvää peliä. No joo, se oma mielipide oli. Olisi ehkä onneksi ei hävitty, mutta tuossa jossakin vaiheessa toisella tai varsinkin ensimmäisen jakson jälkeen siinä, että oli hyvää peliä niin meiltä. Harmitti jo siinä vaiheessa jonkun verran tietenkin, että ei tullut pistä tästä ekaa jaksosta. Mutta sillä lailla tosiaan toisen jakson nousu oli sitten kovia ratkaisuja tytöt teki siellä, että ei sitä pääse mihinkään. Että siinä oli lyöjät käymässä vähki, niin vielä Linta teki tilanteen ja he löysti viimeisellä väliin. Että pelinaisten ratkaisuja, kovia ratkaisuja. Että siinä mielessä nyt 2 pistettä niin lämmittää todella hyvin. Että tämmöisen esityksen jälkeen, että nyt on menty vähän eteenpäin, niin kuin Sakkikin sanoi tuossa. Että siellä peli-ilme ja suorituksetkin on sitten vastaan sitä samaa hommaa, että pystytään pelaamaan aika hyvin. Mikä teillä oli silloin alkujalta, kun lähditte sarjaan, niin mikä teillä oli niin sarjan runkosarjan tavoite? No kyllä se asetettiin kotiin etutavoitteeksi, eikä se tietenkään mahdottomuus ole vieläkään, mutta että sen loppupelit näyttää, että missä ollaan. Niin. Mutta kaikki mahdollisuudet on, mutta että tämmöistä peliä pitää pystyä esittämään niin jatkossakin. Ja tietenkin joitakin asioita vielä parantaa, että omakin työskentely tuossa toisen jakson lopussa vähän, niin jotenkin karkas siinä, kun ei ihan mennyt ajatukset yksin pelaajien kanssa, niin olisi voinut olla jotenkin skarpimpana, että sitten olisi harmittanut todella lyhyesti, jos olisi hävitytty. Okei. Otetaan sitten tuon Samin tuohon, ja sen jälkeen voi lehdistöön ja sitten tuo tuomari. Mitä Sami mieltä
tästä pelistä oli, että varmaan mielessä oli, että joukkue lähtee 3 pistettä hakemaan ja nyt ei jäänyt yhtään ja 2 peliä vähän tullut sillai saatu nippa nappa kotiin, mutta nyt koton ei sit saatu peli kulkemaan ilmeisesti ihan sillai kuin piti. Joo, kiitos Jarkolle, onnittelut Kempeleille ja Jarkolle pisteen ja ansaitin, oli parempia tänään. Tänään tässä ottelussa löi hienosti palloa ja toi piste meille tästä ottelusta aika paljon suoritusten perusteella. Että en tiedä, merkkivirheitä, huonoja heittoja nilkoille koko ajan, perusheitot ja eka jakso sisäpeli, niin etulaittomia varmaan ekaa vuoroa 18 ja niinku sitten ykköspaloi hirveä määrä, kopinustopaloja ja kaiken näköistä. Tämä oli selviytyminen meillä tämä viikko, että jotenkin satuttiin voittaa se kankaa päässä ja voitettiin ihan lopussa sitten selviydyttiin siellä Tampereella ja tänään ei kyllä selvitty enää. Jotain pitää tuossa miettiä, tapahtuu. Okei, ei ollut varmaan mikään helpoin lähtötilanne, Suominen kuumeessa ja Lindströmiä pitää vähän lepuuttaa tuossa. Sinänsä hankalia, Seppo Oulussa ja Sanna hyvin paikkas tänään häntä kyllä tossa, mutta en tiedä. Pelitaso pitää nousta, jos aiotaan pelata syksyllä pitkään. Ei edes tämä pakko kysyä kyllä tää, en ole nähnyt moistaa, että mihin tämä kotiutuskisa sooloilla meni? No ensimmäisellä, niin Sanna veti vapaa, mikä jäi käteen ja Sanna veti toisella vapaa, mikä meni kopparilla kopiksi ja kolmannella, niin en mä tiedä, taisi siellä mailat tippua tai jotain, kun siinä tuli se kotipesä laiton, niin huusi, että seuraa mailaa ja sitten vissiin se tirrottiin jotenkin ja sitten loppu olikin historiaa, kyllä me niinku sitä saadaan mitä tilataan. Okei, olisiko tuo lehdistöllä jotain kysymyksiä pelijohtaja kummalla esittää pelistä? No nyt voisi kysyä, että mitä, nähdäkö jotain erityistä syyt siihen, että oli tällä viikolla niin vaikeita pelejä? En tiedä, viikon tauko oli sitä ennen, että se on vähän huono, meillä ei varmaan oikein sovi tuommoinen viikon tauko ja siinä pohdittiin, mutta sitten pitäisi kyllä päästä pelirytmiin kiinni. En tiedä mistä johtuu, pitää meillä on ensi viikolla, meillä on vasta lauantain peli, meillä on viikkoaikaa harjoitella ja tullaan tekemään perusjuttuja aika paljon, että saadaan ne taas siihen kuosiin, mihin ne pitääkin saada.